Yes sir! Yes sir! Tervetuloa uuden videon pariin. Mä en oo tehnyt tätä pitkään aikaa. Tiedätte kyllä. Mä sanon aina I'm back, mut mulla kestää pari videoa ja yhtäkkiä I'm gone. Sen jälkeen mä oon vuoden pois. Mutta tänään on vähän jotain spessua. Tuolla on matkalaukut. Tuossa on Peter. Come on now. Yes sir. Olen lähdössä Espanjaan tässä näin. Mitäs se on? Kello on 12. Kello on 12. Me lähdetään täältä noin 3 tunnin päästä. Oltiin suoraan silleen, että joo, ei olla nukkumassa yhtään. Tänään ei nukutaan vasta niin kuin lentokoneessa, niin ollaan pakattu ja nyt vaan chillataan. Varmaan pelataan FC:tä. Ja ja jotain safkaa. Tilataan varmaan jotain ruokaa ja sitten odotellaan, että meidän meidän toinen kaveri, eli Saku tulee hakemaan meitä täältä näin, niin sitten lähdetään täältä stadiin. Saku on tuolla kaukana, Peter on tossa noin. Pikkuhiljaa alkaa vähän väsyttää, mut sit low-key vaan mä ainakin mietin, että mä nukun suoraan vaan lentokoneessa, niin se on paljon helpompaa. Se, mites teillä? Joo, sama tunnelma. Rupee väsyttää pikkuhiljaa, mä en saanut nukuttua. Mä vaan toivon, että mä saan nyt nukuttua lentokoneessa, niin sitten mä oon freshi, kun mä lähden Barcelonaan, tiiäks. You know what I'm saying? Tunnelmat tällä hetkellä. Väsyttää, vituttaa, mutta kai tästä selvitään. Mikä on parasta, mitä oot miettinyt tänään aamulla? Varmaan sitten pääsee vielä joskus nukkumaan tästä. Mikä on parasta, kun lähdetään reissuun? Sitten mä saan nukkua teidän vieressä. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Pause. Siis sehän on ilmiselvää, että mä en oo nukkumassa kenenkään vieressä. Meillä on sen verran tuolla sänkyjä, että jokainen nukkuu erillään ja se on fact. Täällä näin sillataan vähän aikaa, 1,5 tuntia noin. Ja sit sen jälkeen it's go time. Joten mä näen teidät seuraavan kerran lentokoneessa. Jonain se. Me päästiin nyt tähän koneelle. Ei olla vielä lähetty. Tuossa näkyy vähän. Et ollaan vieläkin tässä näin. Odotellaan, että kaikki matkustajat pääsee tähän koneeseen, mutta täällä me ollaan. No, come on now. Yeah. Mitkä fiilikset? Kyllä. Mitkä fiilikset? Ihan hyvät. Ei, vieläkin vähän väsyttää, kohta mä pääsen nukkuu. Toivotaan, että mä saan nukuttua. Ja en mä tiedä, toivotaan, että mä saan isomman jalkatilan, niin kuin mulle luvattiin. Broide on siis joku markkasen pituinen, joten sen takia se tarvii vähän isomman. Aina se, kattokaa vaikka. Yeah. Mutta hyvä uutinen on se, että me ollaan nyt koneessa ja mun puhelin just tippui, mutta it's okay. Miksi se on it's okay? Koska me ollaan nyt koneessa ja nyt me vaan chillataan tässä. Mutta kun te näette, kun tää kone lähtee ilmaan, se ei oo ehkä mitenkään kauniisti, mutta Lil Samsung. Täällä me ollaan. Saavuttiin tuossa joskus joku pari tuntia sitten ja mentiin viemään meidän tavarat tonne meidän Airbnb. Nyt me ei voida vielä mennä sinne, me voidaan mennä vasta 3 aikaa. Kello on nytten 11:15.
Niin nyt me vaan niin kun kierrellään vähän paikkoja näin. Katsotaan, että minkälainen mesta täällä on. Mut not gonna lie, tää on kyllä hemo hieno paikka, hieno paikka. No. Täällä on vähän paikallisia chillaamassa, näin. Kaunis kieli, pakko sanoa, kaunis kieli. Mikä on fiilis? Fiilis on todella hyvä. Ja tuossa katsoin äsken säätä, niin noin tunnin sisään pitäisi alkaa porottaa semmonen 23-24. Niin rupee helliin. Suhteellisen mahtava. Kun sais sortsit vielä jalkaan, niin olisi ihan mukava, mutta eiköhän tässä nyt vähän aikaa pärjätä, kun saa vähän ruokaa. Tässä oli vaan, että piti viedä vaan nopeasti nuo tavarat, joka oli ihan hyvä, että vähän painoa pois, ettei tarvii raahaa niitä jokaiseen paikkaan. Mutta täällä näin kierrellään, katsotaan vähän, mikä on meininki. Se. Joo, tultiin tällä paikalliseen ravintolaan kuin Boka Tas. Nafs. Kyllä näyttää sairaan. Tuo yksi komistelee tossa noin for no reason. Kautta äijä me. Mulla on ihan vitun kova nälkä, pitää mennä yhtä mollaa. Syökää nyt vittu. Mut ei mitään. Tässä näin aletaan kohta syömään ja sit sen jälkeen lähdetään taas vähän kiertelemään. Mitä me hommattiin ostoskeskuksesta? Minä ja Saku hommattiin tällaiset uudet hajuvedet. Tällainen kuin N44. Tästä hajuvedestä tulee niin mieleen For You hajuvesi, jos jengi tietää. Jengi tietää. 60 molemmat tällainen. Ihan nice. Tulee. Tää pullo on oikeesti ihan sikahieno. Tällainen kuin Tropicana. Käytiin tuossa paikallisessa kaupassa. Saku hommas tällä, ettei ihan sairas. Ja sit vähän Doritoksia. Nyt me ollaan tässä näin chillata. Ai niin. Room tour. Ei kun house tour. Tässä on niin kuin parveke. Tuolla on paikallista niin kuin kauppaa näin. Ja sitten no mä näytän niinku ihan alusta loppuun asti. Elikkä siis tuolta tullaan sisään. Nämä valot menee itsestään päälle, joka on ihan sairas. Tossa on tollanen sairas peili. Se. Se. Sitten mennään tästä vähän eteenpäin. Tässä on ensimmäinen makuuhuone. Se on meikän. Tuolla on keittiö sekä siellä on myös pesukone, missä voi pestä vaatteet näin. Tuossa on jääkaappi. Sitten täällä on vessa. Vessa on tällainen. Tuossa on, voi mennä suihkuun. Sitten tää on Peterin. ai. Mut taas Broidi halusi olla täällä, koska kuulemma oli hyvä. Sänky oli sairas, niin tietenkin se nukkuu tuolla alhaalla. Ei, chilla. No. Ja sitten tää on Sakun tällainen pieni, mutta hyvä. Not gonna lie, Airbnb suoraan. Ja sitten tää on niin kuin olohuone. No? Yeah. Tää Broidi pelaa Tää äijä pelaa Pokemon Go'ta täällä nää. Kuulemma ihan sairaat Pokemonit on täällä. Kello on tällä hetkellä 7:20. Mennään hakemaan jotain safkaa. Loki mietittiin Domino's pizzaa. Jos se paikka on auki, me mennään tuhoamaan se pahasti. So far so good. Tänään on ollut vaan niin pitkä päivä, kun ollut hereillä
Joo, eilisestä asti. Niin. Mut huomenna on enemmän tekemistä. Huomenna käydään vähän eri paikoissa näin. Niin edes vähän pois. No, mut nyt mennään syömään. Tultiin Dominokseen. Tällainen hanavesi. 2,80 vai 2,90? 2,90. Sitten pizzat on noin 7,99 jotain, 8 jotain. Mä otin ihan vaan perus pepperoni ja juustolla. Mä otin joku kinkku sieni juusto kombo. Mä rehellisesti tulee varmaan. Koot sä nähdä mitä mulle tulee? Joo, sitten Saku otti ihan vaan pepperonisipuli. Sitten kohta katsotaan, että miltä ne näyttää. Jos on hyvää, Loki voi tulla ehkä joku päivä uudestaan. Jos on Tää on pelottavan lähellä meidän kämppää. Se on kyllä totta. Juu. Tätä on pelottavan sopuhinta. Niin on. Niin justi. Joo. Shout out Rapimuksen työntekijät siinä mielessä, että ne on nyt ensimmäinen paikka, missä oikeesti puhutaan enkkuu. Joo. Silleen, edelleen oli vähän kommunikaatiokaan ongelmia, että ne ei ehkä ymmärtänyt ihan kaikkea mitä me yritettiin sanoa. Onneksi se äijä tuli. Niin. Se äijä ymmärsi. Juu, sitä justiin. Joo, nyt vaan venataan pizzaa ja sit näette kohta minkälaisia ne on. Okei, siis mä en tiedä teistä, mutta tää näyttää ihan sairaalta. Tää on niinku mulla oli ihan vaan pepperoni ja juusto. Mitä? Pepperoni? Tää oli nyt se kinkkusieni. Ja sit täällä on täällä kaikina sisässä on vielä jotain spessua. Sitten, mitä Saku oot? Pepperoni, onion. Holy shit. Mitä vinkona? Ollaan tulossa takas. Ollaan ihan vitun tulossa takas. Tää on ihan vitun. Oh my god. Tää on sairas. Huhhuh. Jätetäänkö tää? Ei. Päästiin pois Dominoksesta. Oh my days. Mä sanon suoraan. Onko sairaampaa? No ei perkele oo. Sori, ei saa kertoa. Ei oo. Siis se rasvan määrä, mä voin sanoa suoraan. Mietittiin tossa Sakun kanssa. Tossa on suoraan 6 tonnia kilokaloria. Ja 300 grammaa rasvaa. Suoraan, se näytti oikeesti siltä, mut vedettiin loppuun asti. Jäi pari pizzapalaa, mut se on sitten niinku illaksi, sit kun alkaa tekee illalla vähän pieni nälkä, niin sitten suoraan voidaan vetää. Aamupalas yksi nais. Tää on crazy. Mut ei mitään, nyt käydään kaupassa. Mennään ostaa vähän huomiselle noit aamupalatarvikkeet. Ja sit sen jälkeen mennään kämpille. Tänään on City-peli. Niin mennään kattoo se samalla. Mut ei mitään, toi oli kyllä ihan sairas. Toi kyllä menee jatkoon. Voi olla, että tässä viikon sisällä tullaan käymään uudestaan. Ihan varmana. Kello on 11:01. Herättiin tossa joskus 10:30 aikaa. Mä heräsin siitä 11 aikaa. Mentiin kyllä aika sika myöhään eilen nukkuu. Oltiin vielä joskus melkein 2:30 aikaa vielä herennyt. Nyt paistaa ihanasti aurinko. Vähän tossa 11 aikaa oli kunnon pilvistä. Mut nyt paistaa aurinko. Natsaa kyllä hyvin. Peter on käynyt suihkus, taas on suihkus. Niin lähdetään sen jälkeen ulos. Mennään kaupungille päin. Mennään kaupungille vähän kattoo vähän
tää paikkoi. Mutta eilen oli todella kiva, mukava päivä. Vaikka eilen käytiin Domino's on my days, se oli sairas. Yksi pizzapaikka, mitä mä haluaisin Suomeen, olisi Domino's. Mut sit se olisi laiton, koska jengi kävi siellä everyday. Siis se pizza ei ollut mitenkään edes niin iso. Mut se miten se täytti. Next level. Lähdetään ihan justiin kaupunkiin kohta. No se god damn. Not gonna lie, I look kinda handsome in this. Yes sir. Päästiin liikkuu joku, sanotaan noin 15 minaa sit. 15-20. Ollaan vedetty puoli tuntia sitten. Nyt kävellään keskustaa. Se on noin 7 kilsaa, ei oo paha. Mut täällä näemme kävellään. Tänään se ihan on kyllä nättiä. Not gonna lie. Mutta yksi asia täällä, niin tykkää roskaa hyvin. Ala roskii niinku joka puolella. Että se on vähän miinuspuoli, mut muuten tää mesta on W. Nyt ollaan niin sanotusti kaupungin päin, koska täällä on ihan sikana ihmisiä. Niin, joo. Täällä nää etetään vähän hienoja paikkoja. Jossain kohtaa käydään syömässä. Me ollaan täällä näin. Ja tietenkin ehkä niin kuin kamerasta ei näytä niin cool. Mutta tää näyttää tässä niin kuin, kun ite katon, niin tää on ihan sairas. Katkee melkein niska, kun pitää katsoa ihan tonne ylös asti. Mutta tää on sairas. Tää on hemo sairas. Näkyy niin selkeästi. Ja mä jäin kakkoseksi. Broidi jäi kakkoseksi. Joku on isommin. Kela. Siis tää on ihan sairas. Ei päästä tonne säku edes niinku ulkopuolelle ei päästä, koska se maksaa. Huomaa selkeästi, että tää on niinku turistikohde. Täällä on paljon näitä turistibusseja. Tää on kyllä ihan mieletön kohde. Tässä näin justiin tilattiin ruokaa, kohta näette vähän minkälaista, mutta se oli ihan siistiä nähdä toi kirkko. Se oli vaan vähän ärsyttävää, kun joutui maksaa sisään, että sä pääset edes siihen niinku ulkopuolelle. Näkee niinku ihan siitä vierestä. Et se oli vähän ärsyttävää, mutta ei se yhtään haitannut, koska me nähtiin se aika selkeästi. Niin, se oli ihan jees. Mites mieltä sulla? No siis, kun näkee kaikkia videoita ja noita TikTokkeja siitä kirkosta, niin se on kyllä oikeasti niin upea, mitä ne kaikki väittää. Tai siis se ei niinku kameraan edes välity, että kuinka vitun iso se on. Anteeksi kielen kautta. Ei. Mutta siis se on ihan hirveän iso. Niin. Et oli kyllä siistiä. Nyt vaan alkaa olla niin kova nälkä taas, että pitää saada ruokaa kehiksiä, että jaksaisi mennä taas eteenpäin. Oli se aika siisti ja vitun iso. Mutta Se on kyllä vähän kuin sinne ei päässyt sisälle. Tai se haittaa. 100 € siitä, että sä murrat sun niskat, niin ei ole peritty. Sitten me käytiin selatteessa Barsan, mikä tarkaa, FC Barcelona niin kuin shopissa. joo. Siinä oli heti sille, että pitää ottaa kuva ton se Champerin pokaalin kanssa. Ja sitten me otettiin kuva. Kun me katsottiin se kuva,
Yeah, GG. Se oli hemo huono. Mun paha. Meikä rupesi esittelemään vatsalihaksia ihmisillä. Joo, mut muutenkin se joka otti sen kuvan, niin se oli vähän raffi. Se basically sanoi vaan 1, 2, 3, otti vaan nopea sitten ja lähtekää menee. Sitten kun me käveltiin vähän matkaa, niin tuli reaali. Kaikkeen reagoi. Joo, tuli reaalin kauppa vastaan, oltiin silleen, ei missään nimessä. Surprise. Ei, surprise. Me ei edes menty sisälle. Käveltiin vaan ohi, ei missään nimessä. Mutta tänä lauantaina katsotaan, kumpi vie pokaalin himaan. Kyllä me tiedetään. Se on tietenkin. Real Madrid. Ei vaan. Mun ja Peterin on tällainen. Sakulla on ja perus tollanen. Tää on ihan sairas. Mut guess what? Me käydään tän kimppuun. No on se. Joo, päästiin nyt himaan. Sen jälkeen kun me oltiin syöty, niin me lähdettiin vähän kävelemään, etsiä vähän vintage-kauppoja. Ei sieltä kyllä lähtenyt mitään mukaan. No tyttöystävällä kyllä lähti yksi paita, mutta ja sitten porukoille sellainen jääkaappiin sellainen magneetti. Niin, ne lähti kyllä, mutta muuten ei lähtenyt mitään mukaan. Ja olin kyllä yllättynyt, että niissä kaupassa, missä me käytiin, niin siellä oli jotkut niin kuin osas niin kuin ihan vähän suomea. Silleen pieniä sanoja vaan. Niin kuin perus kiitos. Ja mikä se toinen oli? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu, joo. Kiitos sulle. Joo, ja kiitos sulle, joo. Se oli aika silleen niinku aika nice. Mut nyt me ollaan täällä näin. Chillataan ja ei siinä. Tossa jossain parin tunnin päästä tulee Champions-peli, Champions League-peli. Varmaan katsotaan se. Hyvää huomenta. Day 3, päivä 3. Mennään hakemaan vähän leipää, vähän jotain patonkia aamupalaksi. Ei mitään hajua, mutta katsotaan miten se menee. Tää on tällainen pieni kahvila. Ihan nätti, mutta katsotaan. Mä haluaisin kyllä tuolta tuona. Se on tuo patongin tosta. Mutta katsotaan miten se menee. Aika hyvin meni, mä vaan tilasin. Yes. 8.65. Ihan hyvin meni, tilasin 2. Yes. ¿Algo más? Yes. ¿No? Car. Vale. Yes. Gracias. Hasta luego. Chao. Oh my days, nää on hemo tuoreita. Tos mä olin ihan confused, kun yksi vähän vanhempi nainen tuli sanoa jotain. Mä olin silleen, oh shit, että niinku, puhuuko se mulle vai mikä homma, mutta ai, päästiin nyt ulos. Käydään jostain lähiömarketista hommaamassa pallo, koska jotenkin on sellainen pomputtelufiilis tänään. Pomppufiilis. Tänään on hyvä päivä, ihan sika lämmin, UV joku 9. Yeah, bro. Mä oon kyllä jo palannut vaan. Ei vaan vitsi, mut nää äijät. Yeah. Mut ei mitään. Tästä päivästä tulee täydellinen päivä niin kuin ne 2 muuta päivää, mitkä on ollut tässä tai mitkä on mennyt. Me täällä nää nautitaan hyvin. Löydettiin pallo tuolta lähiömarketista. Nyt me ollaan täällä beachillä. Tuolla noin. Täällä vähän pomputellaan, katsotaan miten menee.
Täällä kyllä tuulee aika paljon. Ollaan oltu täällä vähän aikaa. Mentiin testaa tuota vettä tuolla noin. Siis siellä yksi tyyppi vaan niinku ui siellä ihan kasuaalisesti, ihan niinku mitään ei tapahtu. No näin. Me testattiin Peterin kanssa tuota vettä, niin me oltiin silleen yeah, GG suoraan. Ei ollut mitään järkeä, ei mitään järkeä. Sitten me oltiin vaan silleen joo, ei olla kyllä menossa mihinkään uimaan. Missään nimessä. Pelataan vähän fudista. Joo, tultiin tähän tällaiseen pikku raflaan. No siis tää on tässä beachillä. Tässä on ihan sairas view. Se on tossa noin. Tollanen Almara Beach Club. Hommattiin kaikki talletteet, bursat tässä näin. Ihan W. Ite vedän Pepsillä. Nää kaksi vetää Heinekenillä. Joo. Nää kaksi vetää Heinekenillä. Mä en oo niitä ihmisiä. I don't drink. Tässä näet, sillataan vähän aikaa, syödään nää ja sit sen jälkeen mennään kämpille backiin. Hyvää huomenta. Uusi päivä. Eilen mä olin Hemonokis. Viimeksi mä kuvasin siellä, kun me oltiin rannalla. Ja sit kun me oltiin syöty sitä burgeriin, niin sit kun me tultiin takaisin kämpille, niin mä olin Hemonokis. Mä menin suoraan nukkuun, koska jotenkin kun oli ollut koko päivä siellä rannalla, niin se kyllä teki kyllä aika... Tai oli aika rikkinäinen keho sen jälkeen, kun tuli takaisin. Mutta mitä eilen tapahtui, ei oikein mitään ihmeellistä. Me tultiin kämpille, oltiin täällä näin, sitten me mentiin siinä joskus vähän 8 aikaa. Vähän ennen kuin alkoi jalkapallopeli, mentiin kauppaan, ostettiin jotain tarvikkeita, mehua, sitten ostettiin vähän snackia näin, katsottiin eilen peli ja ei mitään ihmeellistä oikein. No, mutta tänään uusi päivä ja uudet kojeet, ja nää on se. Joo, jengi Hemonokis. Kello on nyt 12. Mikä tää olikaan? Kohta vartti, no ei 12, vaan kohta vartti vaille 1. Ja tossa lähdetään jossain kohti varmaan taas kaupungille päin se on. No niin. Päästiin lähtee kämpiltä. Ollaan nyt kävelemässä keskustaa kohti. Ja joo. Tänään ei oo silleen niinku mitään suunniteltu, käydään kiertelee keskustaa, kattoo vähän uusia paikkoja. Sitten käydään jos me löydetään se mikä tää olikaan kuuluisa paikka, mistä saa eurolla takoja. Käydään siellä. Joo, mutta joo, se on plänin. Jengi trippaa taas jälleen kerran hyvin. No, yeah. Ei mitään. Kaunis päivä. Aurinko paistaa, ei oo mitään ongelmia. Ei mitään. Kaikki ongelmat ja huoleet on jäänyt tonne Suomeen. Me ollaan lomalla. Muut on töissä. Niin. Mä oon lomalla kun muut on töissä.
Me ollaan nyt keskustassa. Tultiin tällä teeseen takomestaan, missä on niin kuin, missä on vaan niin kuin eurolla takoi. Eurolla takoi. Nyt me syödään hyvin. Katsotaan, oh my days. Mä tilasin 5. Joo, kaikki otettiin sama, eli 5 tortillaa, tai tako, 5 takoa. Joten sit kun ne tulee, katsotaan miltä ne maistuu, mut kuulemma siis tätä on niinku ylistetty ihan sika paljon. Tuli TikTokissa vasta, että paikkoja missä on hyvät ruuat näin ja halvalla, niin sitten vedettiin vaan Google Mapsista ja katsottiin missä se on ja tultiin tähän. Ei kestänyt kauaa, meillä kesti kävellä joku pari yes. Täältä näyttää näyttää sairaalta. Kyllä se vähän limenee sitä vaan. Holy shit balls. Ensinnäkin tää on spicy. Mut vittu tää on hyvää. Jatkoon. Tää menee jatkoon. Tässä vähän tilannepäivitys. Oltiin yhdessä kohtaa sellaisessa ihan sika hienos sellaisessa niinku vintage-kaupas. Nyt te ollaan Five Guys. Testataan 5 äijää. Hoos. Not like that. Mitä meikä tilas? Tässä on vähän loaded fries. Sitten on yksi bursa. Ja sitten piirtelö. Tässä näin tuhotaan nää. Ja sitten mennään takaisin kämpille. Tultiin nyt takaisin kämpille. Tänään tuli hommattu pari tavaraa. Käytiin vähän Vintage Stores kattoo. Sieltä yhdestä kaupasta lähti tällainen mukaan. Ihan nätit. You know? Ja sitten tällainen bagi. Sairas. Tää on ihan sairas. Tää on sairas. Ja sitten Sakulta lähti samanlainen, mutta vaan musta. Ja sitten me käytiin sellaisessa Barsa-kaupassa. Sieltä lähti tällainen veljelle, kun se on Barsa-fani, niin ajattelin hommata sille tällaisen. Ihan hieno. Ja sitten me käytiin ihan vaan niinku syömässä. Näin. Käytiin eka siellä takomestassa ja sitten lopussa käytiin tossa Five Guysissa. Mut joo, ihan kiva oli. Joo, ei mitään. Me nähdään huomenna taas. Huomenna on uusi päivä, uudet kujet. You know what I'm saying? Yeah.